Tänäänpäs vähän muumeilta ja muumipapalta tätä tori, tätä jäähallitori-areena-hanketta, mitä me tähän on asiasta. Muumilaakson asukkaan. Jep, jep. No mitäs mieltä? Noin. No nyt kun on puhuttu tästä toriareenasta, mikä menisi tuolle kauppatorille, niin muumipappa, mitä mieltä sinä olet asiasta? Jaha! Vai eikö se tulisikaan kisapuistoon? No. No nyt on paha mennä sanomaan. En kyllä tiedä yhtään, mutta sen minä voin taata, että jos se tulee sinne toriareena tulee torille, kauppatorille, niin sitten se on hyvä puoli. Kyllä. Ai sinä et olekaan enää sitä mieltä, että se kelpaisi tonne kisapuistoon. Nythän sinä olet pappa viisastunut. No, kai se on pakko. Niin, mutta niillä on kokoukset vieläkin. No niin. Näinhän se on. No niin. Oho, minä näemme. No mitä mieltä sinä olet poliisimestari? No, kaupunki. No, jos ajattelee, niin siinähän on vetykioskit ja näin. Mutta jos ne lähtee pois, niin missä sitten? Minun mielestäni vetykioski pitää ainakin olla siellä. Niin, mutta eikö jäähallissakin ole vetykioski? No totta kai on, niin. Mutta kyllä minä kannatan toriareenaa. Minä olen toriareenan puolella. Niin taidan minäkin olla tästä lähtien. Ai. No sitten minäkin haluan olla toriareenan puolella. Kyllä, toriareena. Tulkoon kauppatorille se areena, niin ei tarvi enää miettiä, mihin se tullo vai mitä nipsu. Juu, kyllä. Toriareena menee siihen kauppatorille. No, näillä puheilla sitten se on valmis. Minä kannatan toriareenaa, kyllä. Aha. Pappa kävi nukkumaan. Toriareena. Kyllä, toriareenahan se on. Että niin. No hyvä, saatiin tämäkin asia järjestykseen.